Tervetuloa tänne meidän uuden karheaan hirsikotiin. Täällä alkaa olemaan aika lailla paikat niin kuin valmiina, pieniä säätöjä vielä tehdään. Ja kun uutta kotia lähdettiin meille suunnittelemaan, niin totta kai äänentoisto kuuluu myös sellaiseen asiaan, jota piti miettiä. Ja meillä ei oikeastaan ollut kahta sanaa sen suhteen, että me haluttiin ehdottomasti Genelekin kotimaiset ja laadukkaat kaiuttimet tänne. Ja Hifi-studion kautta ne hommataan, koska se on niin kätevää. Koska heiltä ne saa ja he hoitaa sen koko jutun, asentaa ne paikoilleen ja neuvoo. Ja tässä Antti on itse asiassa luvannut, että mä saan soittaa ihan mihin vuorokauden aikaan vaan, jos mulla tulee jotain ongelmia. Eikö näin, Antti? Joo, vaimo vastaa. Aivan. Mutta hänhän se parempi teistä on neuvomaankin näissä asioissa kuitenkin. Kun meillä on kyseessä tämmöinen uudiskohde, niin miten sä lähtisit suunnittelemaan uudiskohteen äänentoistoa tai miten kannattaisi ihmisten toimia, jos he rakentaa uutta kotia itselleen? No, kyllä se ensimmäinen asia on se, että ajoissa liikenteeseen. Et siinä kohtaa, kun valitaan sähkösuunnittelijaa, tehdään sähkösuunnitelmaa, että tullaan liikkeeseen, tuutte kerrotte, mitä toiveita te haluatte, missä sä haluat kuunnella musiikkia, millä tavalla sä haluat käyttää sitä järjestelmää, että onko se kännykällä, onko sulla levysoitin, onko sulla CD-tä vielä. Et kaikki tämmöinen asia pitää miettiä. Ja mun mielestä se oli loistavaa, että kun mä sitten olin teihin yhteydessä, niin kun mä en oikein tiennyt, että mitä mä haluaisin ja mitä ne mahdollisuudet on, niin sitten myöskin ne selviää sitä kautta, että ei tarvitse niin kuin olla itsellä sitä valmista suunnitelmaa, mutta että just se ajoissa on tehtynä. Ja kyllähän se sitten, kun ajoissa suunnitellaan sitäkin asiaa, niin se auttaa siinä, että esimerkiksi kun halutaan asioita nätisti esille, myöskin sitä äänentoistoa, niin pystytään piilottamaan piuhoja. Näin ehkä pitää esimerkkinä näyttää, me ollaan nyt siis keittiössä, niin tänne varattiin jo silloin hyvin varhaisessa vaiheessa tänne kaappiin, päätettiin, että tänne tulee sitten niitä vahvistimia ja niillä on siellä piuhat ja pistorasiat ja kaikki valmiina, jotta ne saadaan tonne sitten varattu sitten omalle hyllylle. Täytyy sanoa, että ehdottomasti se ajoissa oleminen, se taitaa olla kyllä tässä rakentamisessa vähän jokaisessa vaiheessa, aina kaiken suhteen pitäisi olla ajoissa suunnittelemassa. No miten sitten, mitä kaikkia herkkuja meille nyt on tulossa, Antti? Sä osaat kertoa. No jos lähdetään sitten tärkeimmästä, eli olohuonehan on varmaan se paikka, missä vietetään aikaa, eli sinnehän nyt teille tulee ehkä tämä Genelekin yksi yleisimpiä kaiuttimia, mitä mekin myydään asiakkaalle, melkein 90%, mitä menee, niin on Genelekin G3. Klassikko. Kyllä. Näitä näkee myös monessa ravintolassa ja muussa, mutta tämä soveltuu niin moneen eri paikkaan. Tämä on tosi hyvä kaiutin, riittää jopa itsessään, niin kun, ei välttämättä kaipaa laisinkaan niin kun passoa. Okay. Eli ei tarvitse sitä pömperiä sinne niissä. Mutta jos sä haluat vähän, sit kun vaimo ja lapset... Haluan. Niin. Vaimo ja lapset on pois, niin jos sä haluat väliin vähän kuunnella DJ Boboa, niin sit lähtee. Just näin. Pömpelillä. Kyllä. Pömpeli auttaa sitten siihen asiaan. Ja hei, eikö tämä G3 niin tosissaan tulee meille niinku siihen TV:n kylkeen? Eikö tällaiset, nämä samanlaiset on sitten taas tuolla kuntosalihuoneessa? Joo, eli kuntosalihuoneessa teillä on sama kaiutin, mutta niin tämä uusi väritys, eli RAW, eli sellainen raaka alumiini. Ne tulee sinne, ne on siellä yläkulmissa, poissa niin lattiatasosta, että ne ei vie niin mahdollisimman vähän tilaamisiin, eikä ole tiellä just laisinkaan. Saa tempoa sitten rauhassa siellä. Kyllä. Ne tulee sinne. Sitten työhuoneeseen, sinne tulee sitten saman kokoinen kuin toi G3, mutta 8330, eli siinä on tämmöinen huonekorjaus sit mukana. Eli se mitataan siihen kuuntelupaikkaan, että se on niin kuin akustisesti sitten hyvä siitä sitten lisää. Sitten keittiöön sekä sitten myös tuonne kodinhoitohuoneeseen valittiin nämä Genelekin AIV25, pääsääntöisesti sen upotussyvyyden takia, koska yleensähän meillä on aina se ongelma, että meillä ei ole tilaa tuolla katossa. Niin. Eli nyt me saadaan nämä sinne mahtumaan. Näissä on jo sitten, eli nämä on siitä hyvät, eli näissä on valmis backboxi, eli taustakotelo, että se passo soi tänne alaspäiten ja sieltä tulee, että se oikeasti soi niin kuin hyvin. Eli tämä kaiutinhan sijoittuu käytännössä tämän G3 ja sitten sen pikkuveli G2 väliin niin kuin äänellisesti. Okay. Se on äärettömän hyvä uppokaiutin. Joo, nämä on kyllä niin kuin mahtava lisääjä, että pystyy tämmöisiä käyttämään ylipäätään, koska sekin just, että sit voi olla, että niin kuin, vähän niin kuin tilan takia vaan ja just sen niin kuin visuaalisuuden takia niin on niitä paikkoja, missä on kiva saada sitten kaiuttimet tuolla tavalla niin kuin
pois tieltä sieltä ja kuitenkin että se äänentoisto on sit läsnä siinä asunnossa, että omankin ammatin puolesta se on niinku tärkeää, että täällä musa ja radio soi. Meilläkin sitten, kun teidän kanssa jumpattiin tätä meidän niinku äänentoistosuunnitelmaa, niin käytiin niitä tiloja läpi. Ja ehkä toi on vähän semmoinen erikoinen paikka, saattaa kuulostaa, että toinen näistä tulee kodinhoitohuoneeseen, näistä kattokaiuttimista, mutta siinä on semmoinen peruste, että tästä talo on suunniteltu sillä tavalla, että tuolla on tavallaan niin kuin tämmöinen vanhempien pääty, sieltä löytyy tämä master bedroom, siellä on vaatehuoneet ja siellä on niin kuin tavallaan se aamuun valmistautumispaikka siellä kodinhoitohuoneessa, niin sen takia siellä on sitten kiva kuunnella esimerkiksi radioa aamuisin ja niin, ettei sitten tarvitse koko porukkaa herättää samanaikaisesti. Mä mietin, että pitäisikö me itse asiassa Antti niin lähteä vähän mallailemaan nyt, että miten se sinne voisi istahtaa, niin käydään kurkkaamassa tämän kanssa, että miten se istuu tuonne kattoon. No niin, tänne kodinhoitohuoneen tilaan kattoon sitten toi olisi tulossa, koska tämä on siis se piste, missä toki meikäläinen hoitaa tämän pyykkihuollon ennen kaikkea, mutta tämä on myös semmoinen paikka ja tavallaan kulma, jossa meidän niin kuin aamuvalmistelut tapahtui, niin me haluttiin sitten tänne radio soimaan ja kauttahan se sitten soi. Eli tällä pystyy niin kuin ekaksi mallaamaan, mihin se tulisi. Tähän se tulee noitten niin kuin johonkin keskilinjaan, tohon noin. Ja siihen se laitetaan. Kokeillaan nyt oikein vielä, saadaan vähän fiilistä tästä, niin katsotaan miltä se siellä näyttää sitten. Eli tännehän valittiin nyt tämmönen niin kuin musta ulkoasu, että se saataisiin sopimaan tuohon lamppuihin ja näin. Niin katoppa kuule Antti. Kyllä. Viimeisen päälle. Mä sanoisin näin. Viimeisen päälle. Hei semmonen kysymys vielä, että nyt kun meille tulee paljon kaiuttimia eri huoneisiin, käytännössä niin kuin kaiuttimet on ihan toisessa päässä taloa, niin onko nämä nyt sellaisia, että mä pystyn sitten niin kuin mobiililaitteen kautta jotenkin kätevästi näitä ohjaamaan? Joo, eli nykyään ollaan siinä onnellisessa asemassa, että nykyään meillä on 2 tämmöistä standardia. Eli Apple-ihmisellä, teillä on AirPlay 2, yes. Eli Applen AirPlay-valikosta pyyhkäistään oikeasta yläkulmasta alas ja siellä on semmoinen pylpyrä, mistä painetaan. Sieltä tulee jokainen huone näkymään. Valitset mitkä huoneet tai minkä huoneen haluat soimaan. Jokaisen huoneen saat soimaan omalla äänenvoimakkuudella ja sitten vaan painat playtä ja rokki soi. Ai että, toi on kätevää kyllä. Eiköhän me haeta joku sirkkeli ja kyllä. Aletaan hommi. Tervetuloa vielä tänne meidän kotiin hetkeksi. Me ollaan nyt pari kuukautta asuttu täällä ja tavarat on suunnilleen löytänyt paikkansa ja ennen kaikkea ne kaiuttimet, niin ne on löytäneet oikein paikkansa. Ja vaikka me ollaan aika vähän aikaa tässä vielä asuttu, niin täytyy sanoa, että ihan lyhyenkin käyttökokemuksen jälkeen niin me ollaan oltu ihan super tyytyväisiä tähän meidän äänentoistoon täällä, koska musa ja audio ylipäätään on niin kuin tosi iso osa mun elämää ja sitä työelämää myös, niin on mahtavaa, että täällä uudessa kodissa mä pystyn kuluttamaan sitä ihan missä mä haluan, ihan milloin mä haluan, ihan miten mä haluan. Eli meillä on täällä nyt katettu niin kuin koko kämppä sillä tavalla, että jokainen voi kuunnella sitä mitä haluaa, niin silloin just kun haluaa. Ja sitten kun ollaan nykypäivässä, niin tämä on mun mielestä myös tosi niin kuin hienoa, että kaikki hoituu niin kuin täällä kännykällä. Eli täältä mä vaan laitan biisin soimaan ja sitten mä voin täältä valita, että mistä kaiuttimesta mä haluan, että se soi. Et jos mä haluan vaikka tuolla salilla kuunnella sitten jotain vähän herkempää, niin mä voin siellä kuunnella ihan rauhassa ja sitten perhe voi luukuttaa rockia täällä keittiön puolella esimerkiksi näin. Yksi mun ihan semmoinen niin kuin oma favoritti on ollut se, että kun meillä on noita siivouspäiviä, niin kuin lapsiperheessä vähän täytyy olla. Se ei välttämättä aina kaikille niin maistu, mutta me ollaan tehty sillä, että me lyödään aina joka ikinen kaiutin täysille ja kuunnellaan sitten musaa samalla kun siivotaan. Se menee paljon jouhevammin ja biisilista toteutetaan tietysti sillä, että jokainen saa vuorollaan päättää. Että se saattaa olla sitten niin kuin välillä se on Rammstein ja välillä Saku Sammakkoa, mitä sieltä kuuluu. Mutta hyvin kuuluu.